Ja morjesta vaan kaikille, se on Temestelä. Tervetuloa takaisin seuraamaan Minecraft Story Mode Season 2.3. Ja nyt on varmaan tullut, niinku, jos mä oikein lasken, niin on niinku 10 osaa tullut tästä Story Mode Season 2. Jos mä oikein lasken, jos lasken nämä kaikki episodien osat, niin kyllä. Ja viime jakso tosiaan Admin muuttui Jessiksi, että hän ottaa niinku valtaa ton Beacon Town, ja Stella meni hänen mukaan, mutta ei hätää, se on meidän puolella edelleen. Ja meidän pitää mennä nyt tässä Prisoner X:n luokse, että se auttaa meidät pois tältä, että me päästään takaisin maan pinnalle tai takaisin Beacon Towniin ja pelastamaan kaikki. Mutta kiitos, että katsot tätä videota, muistakaa ihmiset tykätä. Olisin todella kiitollinen ja jatketaan. Man, am I glad you're okay, Jack. Miksi sä kävelet, Jack, noin? Kädet niinku näin. Kaikki kävelee silleen rennosti, Jack heti. Älä selitä nyt enää. Me tiedetään kyllä jo. Me ollaan ystäviä kumminkin. Ei mitään. That sounds horrible. Hey, I'm just glad you're back now. Niin. That's what's important, right? Niin, yeah. Saat takaisin. Me ollaan best friends forever. Beacon Town was already worried about you, Jesse. Wondering where you were, wondering if you were okay. I'm sure the admin is heading there right now. Wow, oletko varma? Jesse's mug to boot. It's freaking messed up, yo. It's true. Identity theft is no joke. Admin made a mistake messing with me. And I'm not letting him get away with it. Me ei päästä sitä karkuun. Me ei päästä sitä. Me tullaan itse sinne paikan päälle. Luna. Tämä on Prisoner X:n selli. Joka on laavan ympäröimänä. Wow, oh oh. Look out! No, Nermi! Nermi! Oh, that's so not good. No, me saatiin Nerv. No niin, Nerv, my man, ja Luna. Talk about some intense security. Just stick close to Jesse, all right? Mm. We'll be fine. Nerv. Don't worry. Nerv on niinku paras näistä. Get Prisoner X. Nerv, my man. My main man. If I wanted to imprison the dreaded Prisoner X, that's where I'd do it. Me päätään sitten alas. We need to go. Ei kun vaan menoks. Varovasti. No kolmia. Mä olin panemassa X:ää toista kertaa. Okay, now, all we have to do is cross this conduit, reach the platform, jump down, and not die. Helppoho. Come on, I think we can make that jump. No niin. Nois. You're up next, Nerm. Otetaan kiinni. Huh. Sitten Luna. Okay, now you, Luna. Okay. Sä menet ite. Seriously, how do you do that? Ja Nerm taas sanoi, että kiitos. Kun sanoo. Hei, älä tee tommosia siistejä sylkemis. Oh yeah. Last jump. Viimeinen. Ei ollut niin paha. Mutta Prisoner X. Sen sijaan. Miksi täällä on niinku noita kivejä? Onko se? Kyllä, tuo näkyy siinä episodi 2 lopussa, kun ne näytti tätä episodi 3. Pakko paidassa. Vanki X. Olettaisin. Ei kattekaan se pure. Okay. Who are you? I'm Jesse. You must be Prisoner X. Bold of you to come here, not knowing who you're dealing with. No, I could shove you right into that lava, and you deserve it for being so trusting, so gullible. Just one little push. And sizzle, sizzle, sizzle. Do it, and you're stuck here forever.
So this is a rescue attempt? Oh, how heroic. Come on. Prisoner X. Zara. Okay, Zara. You're supposed to know how to get out of here, right? What? Where did you get that idea? Oh. No one's ever escaped the Sunshine Institute. And no one ever will. You try to escape all the time. Why would you do that if you didn't know the way out? I get bored from time to time. I like to stretch my legs, beat up the bots. It doesn't mean a thing. The admin stole my identity and he's running around with my face doing horrible things in my name. I gotta get out of here now. Romeo was here? Just now? Well, Romeo. Romeo ja Julia. Was, but who's... Romeo. That's his real name. Romeo. You didn't think admin was his given name, did you? He would want you to think that. Of course Kuinka he would. How do you know his real name? Oh, we're very old friends. I know his real name, and much, much... No niin, sä haluat kertoa sitä. You must really be something if you made him so mad. He almost never comes down here in person. Except to put the warden's feet to the fire from time to time. Well, there is no more warden. The admin fired him. That's fantastic. We won't have any trouble escaping with that little creep out of the picture. So now you want to... The enemy of Romeo is a friend of mine, I always say. Well, kato. Yes. Never technically said that. I think it sounds pretty good. No, onneksi tulet mukaan. So glad you changed your mind. You changed my mind, Jesse. You're obviously a formidable ally. But don't forget, you do need me. I'm the only one who knows the way out. If you know the way, then show me. Let's get out of here. Just one problem. This whole room is rigged to explode if I step one foot out of it. Explode? Take a look around. Damn, someone doesn't stand on at least one of these pressure plates on the floor. These sticky pistons will retract. Lava meets TNT. And then the whole place blows up before you can say kaboom. Onko meillä jotain niinku blokkia, mitä me voitais heittää tähän? That means I can't just use a block. Oh, hi, fine. One of your silly companions can stay behind. The rest of us can go. Ei. That's the situation. That's the only way out. Ei. We're all getting out of here. No one's staying behind. Oh, I'm afraid that's quite impossible, Jesse. One of them is going to have to stay. Mä keksitän kyllä jotakin. Oh, I hate to be a wet slime about all of this, but we have to get moving. Nerm, sä et. Sä et tee sitä, Nerm. Mä näen sut siellä. Then just leave one of them here. As long as one pressure plate is stood upon, the trap won't spring. So either the villager or the llama must remain behind. Hey, Nerm. Et. Hey, Nerm. Nerm, no, you can't do that. Nerm. Oh, come on, we seriously don't have time for this. Ei päätös. Älä päätä, älä anna mun. Alive, I suggest you do the same. Älä tees, ei. Älä anna mun päättä. Ei. Miksi? Luna. Winner. Kumpi? Jos mä niinku jätän Lunan tänne, niin sitten Stella on mulle vihainen, tai no ei mua kiinnostaa, että se on vihainen, mutta kumminkin! Laama! Kuka nyt ei pitäisi laamasta? Nerm! Jackin ystävä. Jack on hyvä tyyppi. Ja tää musiikki ottaa kyllä yhteen tähän päätökseen. Oikeesti nyt on surullinen hetki. Ei. Oh no. En kumpi? Laama. Luna, Nerm. Luna, Nerm. Nyt on liikaa päätöksiä. Oh no, minkä mä teen? Mun pitää vähän miettiä. Nerm halusi jäädä, mutta mä en tiedä Lunasta mitään, mutta Nerm, Nerm on hyvä, my man. Bring Nerm. Bring Luna. Ei. Et sä voi tehdä tätä. Jack on mulle vihainen, jos mä en pidä tuo Nermiä takaisin. Mutta Stella on mulle vihainen sitten, vaikka mä en kiinnosta, mutta Luna. Sori, että tässä kestää niin kauan, tää on vaikea päätös. Tää on varmaan episodin vaikein päätös tällä hetkellä. Bring Luna. Okei.
Mä otan Nermin, mua on pakko, mä sori Luna, sori Stella. Sori vaan kaikille laama-ystävät. Mua on pakko ottaa. Mä on pakko Nerm ottaa. No, Nerm. We have to go. And you need to come with me. Jack wouldn't know what to do without you. Ne, sori Luna. Luna, stay right there, okay? Sorry, Luna. Nyt mulla on ikinä. Sä oot sankari. You're a good llama. You're a hero, Luna. Ehkä se on ollut siistimpää, että Nermo olisi jäänyt sinne, mutta mä haluan, että se on siistiä. How did you... My straitjacket? Oh, that was the easy part. If you're done with your tearful goodbyes, we have a prison to escape from. Mulla oikees menee ottaa 5 minuuttia tossa päättää tätä. Oikeesti 5 minuuttia ainakin meni tossa, että mä päätin, että mikä kumma mä valitsin, Nermin vai Luna. Hyvästi Luna. On. Mua huolettaa Stella. Prisoner X, I presume? Yeah, guys, this is Zara. Zara, the guys. The guys. Hello. What's the matter, friend? Nerm here says you wouldn't let him stay, and left Luna in his place instead. Nerm, you can't blame yourself, pal. Sat osa team. Nerm, I know it's hard, but we needed you here, with us. You're part of the team. Hey. He appreciates that, but it doesn't make it any easier. Tiedän. Se on vaikeet. For what it's worth. Tehty mikä tehty. I'm glad you made him come with you. Thank you, Jesse. Mä pidän nämä Jackista kuin Stellasta, niin mä halusin Jackin. Yeah, we're going. Come on. Mä halusin Jackin niin kuin sille mun puolelle, tai no, se on jo mun puolelle, mutta me halutaan olla ystäviä. Ystävät! Run for your lives! The guests have escaped their lounges! The warden's been fired! Zombie meat is back on the menu! When I find that warden, I'm gonna make him pay for what he pitää pelastaa warden. Yipes! Wouldn't want to be the warden right now. Every prisoner in this place wants to tear him to pieces. He better watch his back. And his front. Side. Hey, mä oon huolissani. Lots of watching in his future. I'm worried about the guy. Whatever happens won't be pretty. Well, beauty is subjective, but yeah, not gonna be nice. Hey, see if they left us any weapons. Oh, weapons! Sweet weapons! Mä näen miekan ja kilven leijumassa tossa. Mikä oli tuo kilpi? I could take the enchanted iron sword or the diamond sword with no enchantment. The diamond sword will last longer, but the iron sword is enchanted with sharpness. Not bad. Tää tekee enemmän vahinkoa, mutta tää kestäis pitempään. Kumpi on silleen hyvä ratkaisu? Ehkä mä otan Diamond Sword, sillä kestetään edes pitempään. Ja tää on ihan hyvä ase kumminkin, tää timanttimiekka. Ja tää kestäis vähän... Sillä varmasti tulee semmonen hetki, kun me tarvitaan miekkaa ja tää menee sitten just rikki. Mutta tää ei. Mä otan tää. Okay, definitely feeling better with a sword in my hand again. Agreed. Hei, miksi sä sait ton? Tuo näyttää ihan Ori of the Stone, tuo kilpi. It's versatile. Tuo näyttää ihan Ori of the Stone. Wow. Nerm. Actually, not a bad look. Looking good, gang. Now let's... G-E-O-F-F. That spells my best friend. Hei, se on meidän puolella nyt, kun mä mennään. Katsotaan, niin se on meidän puolella nyt, kun mä... It's a prison miracle! No.
No niin. I guess Jesse does seem like good people. Yes. Oh jeez. No niin, mä arvasin. Hali tulee aina noilta isolta kamerilta. Move along. Now. Come on. Prisoner X. Oh jeez. I don't want no trouble. I'm out of here. Come along, Jeffy. Hey. That was frighteningly effective. Well, come on. Se oli hyvä jätkä. Can we get moving now, please? Miks siellä oli chestplateja vaikka mitä? Me ei otettu niitä. Okei. Okay. Logiikka. Joo. Mutta lopetetaan tämä osa siis. Tällä hetkellä oli vaikein päätös. Päätös tässä episodissa olisikohan ollut koko pelissä tai tässä kaudessa, season 2, niin vaikein päätös. Sillä Nerm tai Luna. Oli niin, siis mulla meni oikeesti, että 5 minuuttia päättää tuo päätös. En tiedä, oliko jollekin muulle silleen helppo ratkaisu. Mutta jättäkää kommentti muuten, että kumman teo sitten muuten pelasi. Olisiko ollut Nerm vai Luna? Sillä, no, Stella tulee olemaan vihainen mulle, mutta en mä niin paljon välitä sitä, mutta Luna oli ihan ok laama. Että siksi myös. Mutta kiitos todella paljon, että katsotte. Muistakaa painaa sitä tykkäysnappia, arvostaisin todella paljon. Ja sitten muistakaa kanavalla tilatakin myös, niin sitten olette ekojen joukossa ja näette sitten, kun seuraava video on YouTubessa. Ja katsokaa linkki tuolta alalta. Twitterissä ja Twitchissä kannattaa käydä seuraamassa. Twitchiä mä tuun striimailemaan ja Twitteriin mä tuun ilmoittelemaan videoista. Tulee aina ilmoitus sinnekin, että jos ei joskus YouTubeen tuu sitä ilmoitusta. Mutta ei kai mulla muuta. Nähdään sitten ensi kerralla, kun jatketaan episodi 3. Ei mulla muuta. Se on moi moi.